Hei kaikki, olen Sini Solala, 35-vuotias 3 lapsen yksinhuoltajaäiti Meriporista. Olen luontokartoittaja ja opiskelen ympäristöhuollon ammattitutkintoa. Olen ehdokkaana, koska mielestäni nyt jos koskaan tarvitaan rohkeita avauksia ja päätöksiä ympäristön puolesta ja minä olen niihin valmis. Lähtökohtani on se, että me voimme tinkiä nykyisestä elintasostamme, hyvinvointimme siitä merkittävästi kärsimättä. Ja se on oikeastaan välttämätöntä, koska kulutamme jo nyt yli ympäristömme kestokyvyn. Nykyiselle lyhyen tähtäimen hyödyn tavoittelulle on tehtävä loppu, jos haluamme pitkään nauttia elämästämme elinkelpoisessa ympäristössä. Olen ehdottomasti sitä mieltä, että ympäristöasiat tulee asettaa lyhyen tähtäimen hyödyn tavoittelun edelle. Suomen luonnolla on tarjota meille paljon, muun muassa matkailu- ja virkistyskäyttömahdollisuuksia. Näiden avulla voidaan edistää hyvinvointia ja terveyttämme ja luoda uusia työpaikkoja. Työllisyysmahdollisuuksien lisääminen on mahdollista myös uusiutuvan energian ja puhtaan teknologian ratkaisujen avulla. Kiitos.